kun me kerättiin 20. Mahdollisuudet on siis tosi hyvät päästä palkintoille. Palkintoille meillä on jousivarustelta 2 katusta speedbagia. Sitten 2 kappaletta siinä on Gandalf. Luodon 50 lahjakorttia. Ja Dick Johnsonilta 2 50 lahjakorttia. Palkintojen jako menee niin, että ykkösjoukkueet saa valita itse mieleisensä. Ne on kaikki 50 arvoisia, niin sinne ei ole sinänsä arvollisesti, että mikä miellyttää eniten siinä. Mutta pidetään hauska päivä. Ei mailanpuristumista, ei kiroilua ja muuta. Mitä vittua? Kaikki lähtee autoille päin. Kisa on se toissijainen ja hauskapito enemmänkin. Ja onnetaan Rarppua nyt 2-0 sieltä ensimmäinen joukkue. Jos tunnistat nuolen, niin tule hakemaan lappu. Ja onni, se on se heti arvo. Ja seniorit päälle. Ja vaistolla on se 1,5 kerran, niin te huolehditte laskimella sit se 1,5 kerran toinen sinne. Pitääkö se merkitä joka ikisen? Mutta tuohan se laskee sit lopussakin. No joo, voidaan se lopussakin laskea sitten, mutta laittakaa tänne näin, että jos on ampuja, niin laittakaa yhtä. Mä laitan tänne niinku joka kohdalle se X, mutta... Okei. Aina vaan mulla on. Ai niin se kerroo. Joo. Se voi laskea. Se on epätodennäköistä. 11. Kuka lähtee kiertämään? Ei mä luovutin jo. Mä vitsi, siellä on Karminia ja... Tässä eikö molemmat ton kaatajakisan... Onks tää sun juhlissa? Kato! Me ollaan samassa. Mulla on vähän niinku... Siis sen takia toi valikoitu tulee. Hyvä! Coming at you like an avalanche. Park machine, I've never lost a battle that I've had. Body armor like a soldier, I'm a champion. I'm the greatest thing to step out since the earth began. Raise my fist to show my haters that I'm never going. Just as long as I keep breathing and my blood is flowing. The fire in my belly ain't a women's destiny. The time is now to take my chances, so come on and follow me. Siinä aina tossa niinku ampumisessa, jos on vähänkin ampunut taustalla. Onko se sitä... Niillä on kaikki. Steady on my feet cause I will never drop. All the sweat and all this pain will never make me stop. I got my dreams in my palm, I gotta hold them tight. I know my future's in good hands, I know my future's bright. I climb the ladder with my strength, I'm growing tall. Words will never hurt me when they try to make me fall. It's impossible to fail when you're already invincible. So come on, test me, I'm the greatest of them all. Come on. This the anthem for everybody who knows that they was born to be a fighter. 100%, nothing less. Let's go. I'm a warrior. I'm a warrior. 'Cause I'm a warrior. I'm a warrior. I'm a warrior. That's who I am. I'm a warrior. Ei kun oli I'm a warrior. I'm a warrior. Meni. I'm a warrior. Yeah, I'm a warrior. Itsellä on ainakin ihan päätänä suurta. Kerro vähän, mitä tykkäät huuliradasta. Erittäin hyvä ja monipuolinen ja tätä kiva tulee kiertämään just sitä varten, kun itsekin ampuu aika paljon tasaista maat. Täällä on ylös ja alaspäin ampumista ja
ei voi mitään muuta kuin suositella, että ihan Suomen paras ratamerkki. Joo. Sulla on itellä se Nordic Arrow Challenge. Joo. Mä järjestän niitä. Niitä on aina 2-3 vuodessa ja niin ne on sit laskettelukeskuksissa järjestetään niitä. Ja yritetään saada innostumaan porukkaa tähän 3D-ampumiseen just. Ja mun tapahtumissa on sit semmonen erikoisuus, että ammutaan paljon pitkää matkaa, että se menee siis 100 metriä ylikin. Taisi olla tämän vuoden pisin, taisi olla 135, mikä oli mahdollista ampua. Oliko se Serenassa? Joo, se oli nyt Serenassa. Joo. Mä olin itse siellä Ellivuoressa mukana, täytyy sanoa, että sekin oli kyllä tosi kiva tapahtuma. Ellivuori on mun lemppari, se on maastollisesti, se on tosi hieno paikka rakentaa ja tehdä. Et se on semmonen, että jos niinku oikeesti haluaa niinku erilaiset 3D-kartteilla tapahtumat tulla ampumaan, niin sinne kannattaa. Joo. Se on maastollisesti tosi kiva. No nyt kun sä oot kiertänyt täällä eri ratoja, niin sullahan on yleensä myyntikoju aina mukana. On. Mulla on aina kiertävä kioski, että mä otan aina vähän kaikkea sulkaa ja kärkeä ja metsästyskärkiä, taulukärkiä ja vähän nuolia ja nyt on tähtäintäkin mukaan ja tommoista. Aina vähän jotain mukaan. Joo. Ja sitten siellä challengeissa on vähän isommin. On aina se, että mulla on tietysti myytävää ja ruoto on ollut nyt mukaan kanssa. Ruoto on ollut shoppipystys kanssa siellä. Joo. Ja katsotaan mitä ensi vuosi on tullut, ketä siellä sitten silloin. Viime vuodesta kasvoi vähän, saatiin yhteistyöhön ruoto mukaan. Joo, se kyllä. Ja askel askeleella kasvaa, ettei se, ruoto lähti mukaan ja se on tosi hyvä ja ruodon porukka on mukavaa ja tietää asiat ja näin, niin niiden kanssa on kiva tehdäkin yhteistyötä. Niin puhalletaan aika hyvin yhteen hinnaan. Noniin, hyvä. Kiitos. Kiitos. Artella on varmaan rajakolo. How you play the game with the people that writing the rules? Ain't the fame that I'm after when paying the dues. I've been through the pain that's reflected in the attitude. Might be winning now, but the thing is that I had to Juri oli hiljaa, nyt se oli. Hyvä. I've been down through the blood and the sweat, and I ain't close to being done yet. I'm going all in. Yeah, I'm going all in. And I ain't close to being done yet. I'm going all in. Älä anna mennä. From the jump, ain't no love lost, we just really doing us. Go and take your seat, looking silly getting up. Y'all know what it is, let me tell them what it was. It was 24/7 on the grind, one thing at a time. Hard to understand, kind of person got the state of mind. We was making moves every day, getting things in line. You could go and say what you want, but believe that I've been down through the blood and the sweat. Guarantee you can know I'm a threat. I've been down through the blood and the sweat, and I ain't close.